aikaan. Ne ovat muuttuneet hieman näkymättömämmäksi kuin aikoinaan, jolloin ne kehitettiin. Näitä ei ole päivitetty moneen vuosikymmeneen itse asiassa. Hyvät naiset, täällä on Jouni Hynysen kuva. Te tiedätte kotitalousyhtyeen. Jouni Hynynen omassa persoonassa. Itse asiassa Jouni Hynysen persoonia on 5, kuten näemme tästä kuvasta. Keskellä tietenkin tämä todella komea kaveri. Hän on Jouni Hynynen, itse tämä isokätinen mies. No joo, se siitä. Jouni Hynynen on selvästikin suosikkimme. Tästä koulutuksesta voi päätellä sen verran. Niin mennään tähän asiaan. Niin, näitä ei todellakaan ole päivitetty pitkään aikaan ja joudun esittelemään ne, hyvät naiset, lepotilassa. Urheiluhullu! Urheiluhullu!